muistatko semmoisen homman, kun joku aamu 6 aikaan tulit meille retussa siihen kotiin ja sanoit, että Tohisovan mäkkeen jää Aato ja Aksel tai Karta. Niin, Peräsärky. Peräsärky. Peräsärky, nyt kun muistutut, niin kyllä näin on. Niin. Niin kuin meikäläiselle, niin ensimmäisenä tähän autopuolelle kun mentiin, niin kyllähän mulla oli luottamustehtävä silloin. Niin. Silloin oli me asuttiin tuolla Tervon Pirttimäessä, isä oli kauppias ja se oli sitä Korean sodan aikaa silloin niin isä sahhuutti talossa paljon, se oli kenttäsirkkeli hommaa ja se toimitti tuohon Kurkimaan asemalle lankkua ja lautaa silloin. Niin. Sitähän meni niin paljon kuin kerkesivät maakunnissa sahata vaan. Niin silloin oli tässä on mulla kuvaa kyllä, niin tämmönen, minä muistelen, että tämä on joku 47 mallin letukka tuossa kuvassa. Niin mulla oli luottamustehtävä siinä. Niin siinä oli tämä suuntaviitan katkaisija oli keskellä, kojelaataa siinä keskellä. Niin minä sain aina, no niin 5-6 vanhaa, niin minä käänsin aina minnekä päin käännytään. Mutta ainoa homma se on, kun se johti suureen työttömyyteen, kun näitä risteyksiä oli niin harvassa. Niin, ei ollut töitä. Mulla olisi töitä ollut enemmänkin. Niin. Mutta siitä lähtien ne on tuossa Autonkopissa ollut ja isä sitten möi tuon Korean sodan päädyttyä poikkeet. Sitten kyllä. 59 aloitettiin yhtä jakson puutavara-ajo. Tässä oli semmoista se alakuva. Minäpä kerron sitten minun oma alakuvaiheni. Kato, isäukolla oli Aato-homma jo 52-luvulta asti ja se oli 60-lukua, kun olin hirmu kytö oli aina Aaton mukaan päästä ja tuli koulustakin vähän rokulipäiviä joskus, mutta sitten se, kun oli näitä eläimiä, karjatalous oli meillä vielä siinä, niin keväällä alkoi sitten aina se lannanajo tyhjennys sieltä navetan alta ja minä siinä sitten ajelin hevosella mustilla niitä lantoja sinne, missä nykyisin asuttaan, niin siinä ojan takana pellolla ja minä arvelin, että onkohan se minun elämäntyö. Mutta onneksi se sitten meni silleen, että vanhemmat möi sen karjatalloushomman poikkeen ja jatkui niin kuin Aato-hommana, niin pääsi oikeasti hommaan. Muututtiin silloin Lapinlahdelle asumaan sitten, kun Korean sota päättyi ja auton möi siinä vaiheessa ja sitten 56 muistaakseni muutettiin Kuopioon asumaan ja 59 alkoi sitten tuommoisella Volvo Vikingillä meidän puutavara-ajo. Silloin oli semmoinen firma kuin Kuopion puu ja tiili. Se toimi Sikoniemessä siellä. Niin, tiijen paaka. Niin, se oli kai silloin joskus 50-luvun alkupuolella lopettanut toimintansa niin tiilitehtaana kuin sahanakkiin, mutta ne jostain syystä rupesi sitten sahaamaan silloin 59 ja me ruvettiin sitten ajamaan siihen tukkeja ja sitä kesti muistaakseni 63 sitten loppui tämä Kuopion puu- ja tiili osa, mutta kesät ajettiin Metsäliittoon niin Pylvästä ja kaivospuuta ja Egyptin parrua ja kaikkea mitä se oli tarjolla. Silleen tämä alkoi sitten tämä yhtäjaksoinen puutavara-ajo. Kyllä. Meillä varmaan aika pitkälti on vähän samat kuviot. No on ne varmaan ihan samat kuviot. Niin, että ihan samat vaikeudet on meillä kummallakin yrityksellä ollut ja
se alku on ollut kummallekin omat vaikeutensa. Aika kitkunen Niin, välillä. että- Ja suurimmat vaikeudet oli siihen aikaan tämä puutavarapuolella oli kaosluonteisuus. Niin. Että Talvella piti ajaa paljon ja niin, ja sitten rosputtokeli aikaan syötiin ne, mitä talvella saatiin aikaiseksi. niin, ja korjattiin vehkeitä ja maalailtiin niitä. Niin, Ja jarruja korjattiin. kyllä näin se meni. Ja silloin ei ollut tämmöisiä paperitehtaita, ei ollut niin kuin Kuopiossakin, niin siellä oli sahoja, oliko niitä peräti 6 silloin Niin, no, Kuopiossakin. oli Itkonniemessä ja Särkilahdessa ja Taas tommosen sahat ja Siikaniemen sahat oli, että tuntuu, että sitten oli, työtä päivää niihin silloin ajettiin puuta ja nyt ei ole mitään. siinä oli missä on Kuopion voimalaitos, oli 2 sahaa siinä. Niin. Niin, Nyt ei ole kuin padelhallia vaan siellä, niin se on. pomputtelevat palloa siellä. Niin. Vahrosella oli tässä sairaalan luona, siinä oli oma terminaali, puutavaraliike Vahronen, ja sehän sahhutti maakunnissa ja sahhutti Niin. paikan päälläkin. Mekin on Kyllä. siellä ajettu. Niin oli. Mutta ei ole enää. Ei ole maailmaa. Peuran saha oli aika Niin, iso tuossa- tuossa Pitkässä Lahdessa Niin, myöskin. Apsin vieressä. Niin, että nyt ei ole yhtään sahaa Kuopiossa. Tämä lähin saha taitaa olla Iisalmassa. Niin, ja tuolla Eisväillä. No Iisvesi samoin matka suurin piirtein. Kyllä. Tämä kehityshän kulki aika huimasti sitten 65-66 muuttuu aika paljon, että nämä vaijerinosturit, tosi ennen vaijerinosturia käsihän niitä veittiin puita kyytiin ja Niin, se pinotavaraa kuormattiin. Mikä se on pokara, sillä on niin monta nimeä, vähän maakunnista riippuu, että kuka mistäkin puhuu. Mutta meillehän se oli pokara. Se oli pokaara. Eli käsin tehtiin kuormat ja Ja niissä moni ukko niin tipahti pokaroineen sieltä kuorman päältä alas. no, se kuului siihen urheilusuoritukseen Niin. silloin. Minun isäkin putosi ja siltä meni lonkka, kato täältä. Joo. Eikä niitä silloin uusia lonkkia saanut, niin ne kuukauden veti, kato Kuopion sairaalassa, niin vejossa oli vaan, että Niinpä. niveltä paikoilleen. Niin se on. Ja semmosia. Se oli kyllä ja mutta Sitten kun ei kuskia ollut, niin se ukko sen verran toipui siitä hommasta, niin piti jakkaraa olla katon mannen, jotta pääsi niin. koppiin, että ajamaan. Kyllä se sitten ajoi, mutta muuta ei pystynyt tekemään. Joo, minä muistelin, että se oli semmoinen sininen manne. Niin. Niin, se on se pienmanne. Jakkara piti panna katsoa, että ensimmäinen totta kai. pykälä pääsi siihen astillaan. Joo, se oli. Kyllä sitä leipää syötiin kyllä silloinkin, että ei se jotta piti tehdä eläksi. Näin se on. Niin. Ja ruumiillinen työhän se oli silloin siihen hydrauliikka-aikakauteen asti, niin ensin käsin tehtiin. Että Kyllä se kesä. niin kuin minä olen aina sanonut, että meillä ei Heikki ole silloin ei ollut näitä voimakkaita ajolihaksia siihen aikaan, kun niin kuin nyt on. Ei ole, niin nyt kun nämä on tullut tänne vyötärölle, niin nyt pystyy ajamaan, mutta silloin ei ollut, eikä tarvinnut aerobikille lähteä. kun Ei, oikein tiennyt. kyllä kesällä kun ajettiin vetteen Joo. puita, niin syksyllä nousi toloppa, kuule ei sitä tarvinnut paljon Ei. pujotella, että nostetaan, kun se Joo. tuosta vaan nuonikkasit pisti. Joo, mulla on tuolla yksi auto on tuolla, niin samanlainen, jonka tein, ja siinä on ne pankut siinä ja tolpat, niin minä olen ihmetellyt sitä, ja lumiketjut on kolmiaisa ketjut, että mitenkä minä olen jaksanut nämä nostaa yleensä. Mutta minä luulen, että kuulen ne raatapankut, ne on vettynyt, että sen takia se paino noussut niissä. Minä oli Antin mukana tuossa talvella Onninvaarasta ja kettingit piti panna, niin Antti silipasi sinne toiselle puolelle ne kettingit ja minä ähräsin niitä. Yritin saada siihen renkaan päälle. Näette, on nämä jotenkin painavemmat nämä kuin ennen vanha. Kyllä se silleen on. No, jotenkin sitten kunto on huonontunut. No ei anneta, ei kai Ei mene. periksi Kunto anneta. on mennyt miksikään vaan.
Kyllä minä syytän vähän, että ne on vaan paino noussut niissä. Minä muistan sen päivän vielä tänäkin päivänä, kun Hiltulanmäen asema, kato kun Juankosken rata kun tehtiin. Niin. Niitä oli vähän väliä niitä pysäkkiä. No niin. Hiltulanmäkihän oli tästä, mikä tämä on tämä? Ei Hankamäki, kun Sänkimäen asemasta seuraava. Eihän siinä ole 5 kilometriä, kun niillä on. Niin. Me lastattiin kuule sen aikuinen vaunu oli HK-vaunu muistaakseni. Ja siinä oli parrutolpat. Ja se oli 9 metriä muistaakseni sen vaunun pittuus. Ja 4 metristä kuitupuuta lastattiin. Ja se oli vielä silleen, että se on joku 63 tai joku se vuosi. Niin ne ei ollut, kato taapelissa ollut ollenkaan, vaan oli kuorittu. Niin. Ja viimeinen kuorma, minkä me veettiin siihen, niin kun arvotaan sinä, kun tuosta rekanpäätä nostat kuule ja pujotat sitten kuule sinne, kun piti panna, Riimut. ei ollut riimuja kuin rautalanka. Niin rautalanka. Ja kiilata piti kuule ne tolpat, että se vaunuhan ei lähtenyt, jos se vähäkään oli kallella. Niin. Tolppaka. Se piti olla suorassa. Niin se piti vettää kuule siellä rautalangalla jo se, sieltä, että se ei pääse kallistumaan. Ja kiilata vielä. Niin arvot, kun sinä kuule, kun tuota 4 metrisen kuule, kun pujotti kuule sitten sieltä ylhäältä, niin kun viimeisen puun nostin, niin minä otin kuule sen pokaran ja minä löin vaunun kylkeen siinä, kun puutolppa, niin minä sanoin, että minä kun löin sen niin paljon kuin jaksoin ja minä sitä, myö ei toisia, mutta tarvita ennen. Niin ei mennyt perhana, kun nyt vähän tätä aikaa tänne päin, niin nyt kun minä tuolla Rompettorilla näen semmoisen pokaran, joka käy kätteen, niin sen tunnistaa siitä, kun sen pannoo näinikkeessä, että kun se kärki on tuossa niin, ja tämä kantapää, niin rystyset ei saa vastata puuhun. Niin silloin on pokara on hyvä. Niin mulla on niitä kymmenkunta. Ja nyt minulla tuli tässä kuukausi sitten, niin sitten minä löysin vasta hyvän pokaran, kyläsepän tekemään. Niin minä olen esitellyt sitä tuolla nytkin Kalajoen reissulla, kun siellä on joittaa puutavaraa miehen, niin minä se otin ja minä sanoin, että kahtokee tässä on oikea työkone. Kyllä. Niin silleen, että kyllä minä sen pokarin, kun minä löin, niin kyllä sen jälkeen ajettiin tukkia ja pylvästä, mutta ja sitten hydrauliikka tuli, niin ei sitä sille ennen tarvittu silleen, että siinä mielessä, mutta kyllä minä nyt olen, kun vain minä näen hyvän näköisen ja kun minä kokeilen sitä kättä, jos se on kohtuuhintainen, niin on se osta. Kyllä jos lähetään, niin mulla on sullekin kokeilemaan. Vaannun lastoamisesta, mutta semmoinen jäi muuten mieleen Juvankoskella. Umpivaunu. Kyllä, Halakoja ajettiin sinne umpivaunuun. Kyllä veit sanat suusta, minä tiedän kanssa. Ei ollut kyllä miellyttävä homma. Kyllä minä sanon kuule, kun Metsäliiton halakoja vietiin just jossa keskellään ne ovet taakse. Niin, keskellä ja sitten kahta päätä. Niin sen sai sillä mutkarekalla, kun tuon, niin sillä sai sen vaunun täyteen. Sen pisti siinä, 50 mottia se. Niin minä sanon kuule, kun se otti se halakusyllyyksen ja kantoi sinne peränurkkaan tuolle, niin ei paljon lisää. Niin se ajatteli, että tullut ajatusta, milloinkohan tämä on täällä. Mutta kun se nälkä oli ja se tietettiin, niin sitä vaan kannettiin ja se vaan viime lopussa se oli se rekka tyhjä ja halot vaunussa. Siitä jäi mieleen, kun oli lauantaihan se oli ja sitten oli Kangasniemeltä meillä se kuski. Me kahdesti vietiin jo Juvankoskelle niitä puita ja kun yksi kuorma oli vielä siellä laadissa. Ja käydään hakemaan se, että kun pitäisi lähteä Kangasniemelle, ei joutas ennen. No se kuitenkin lähti ajamaan ja Haakantien Haakantietä kun laittaa, niin siinä se ensimmäinen mutka siinä ja mäki. Niin oli, joo. Ja Persenmäki ja se oli siinä levällä ne halot siinä vajassa. Silloin tuli Kangasniemen miehelle kiirekin. Kyllä niitä sattuu. Mutta se oli
se on se 60-luvun alkupuoli, mutta sitten 63-4 sitten alkoi tulla rautatolvat, rautatievaunut. Niin. Että se sitten sai nostaa se ylös ja kääntää. Mutta ne oli vielä silloin oli varsinkin siinä Joankosken rata, että sehän päättyi Joankoskelle Niin. Niin 68 ne rupesi tekemään sitten sinne Luokonlahteen ja Outokumppu. Niin se oli semmoista aikaa, että ne piti kiilata ja se rautalanka oli, joka piti virittää sinne. Ja kaikki tehtiin käsi. Mutta niin kuin minä sanoin, että kyllä paino oli vähän toisenlainen kuin nykyään. Mutta niitä tapaturmiahan tuli silloin 60, niin kuin meidänkin firmassa, niin kyllä niitä oli monella kipsi jalassa, kun se puotti sen tuki aina Sellaisella lasku oli semmoinen. Niin se oli, että siinä oli omat riskinsä siinä kyllä. Minä kyllä omasta mielestäni minä pääsin hyvin pienillä mustelmilla sen ajan, 5-6 vuotta, mitä sitä tuli käytettyä. No niin, sama juttu, että isompia tullut mullekaan niistä nosturilla lastusta. Kuule Heikki, niin mulla on tässä muutamia valokuvia sulle Otahan ne sinun kuvat ensin. No niin taitaa olla mulla vähän vanhempia. Näissä on oma historiansa. Tässä on joitakin kuvia, nämä on vuodelta 65, nämä on vanhempia kuin nuo että siinä on tämmöinen 76 Scania on meillä. Tämä on se kova pakkastalvi 66, jos muistat sen. 40 pakka. Niin, että tämä on sieltä ja tässä on tämän 76 perässä oli tämmöinen niin sanottu Weckmannin jatkokärri, eli tämän sai veettyä niin kuin tukkikärrin tähän kyytiin. Niin. Mutta se oli tämmöinen sippiteliä. Tämä särki kyllä kaikki polannettiet talvellakin. Se painon jakkautuma on niin epäsuhta siinä. Mutta siinä on niin kuin tässäkin, jos tarkasti katsottiin, että tässä on 4 nippua näin ja sitten 1 nippu poikittain tuossa välissä. Ai joo, niin näkyy olla. Tämä on niin pitkä. Niin nämä meni uimaharjuun nämä 2-metriset puut sinä talvena kesällä. Joo. Ja tässä on seuraavalla sivulla on minä sulle kerron vähän siitä Onnivaarasta, niin täällä on Egyptin parruja ja tällä oli kiire. Tämä piti olla aamulla Haminan satamassa kun laivaa. Niin me kerettiin, yö ajettiin ja kyllä ne Egyptin parrut meni sinne, minnekä ne oli tarkoitettu. Niin, Nykäsen Martti se paljon noita teki silloin muutamana vuonna. Niin kyllä. Ja näinkin voi käydä tätä niin kuin tässä kuvassa on, niin tuossa on pankon pinta on suon tasolla, kun kuorminen putosi yhtäkkiä, kun suo petti, niin oltiin niin syvällä tuossa, mutta siitäkin selvittiin. Ei muuta kuin purettiin kuorma poikkeen ja riimunlenkkiä oli mitä saatiin tuolle levypyörän väliin ja puuta tuohon, niin sehän nousi sieltä. Pampas ylös. Niin. Tuo Savon selluhan alkoi vuonna 1968 ja mökiin vietiin minä sinne vein ensimmäisen koekuorman ja tuossa se on noussut ja tuossa niin se nostettiin tuosta perävaunusta silloin. Ja nämä pantiin, tuossa oli tämmöiset telat, jonka päälle me pantiin riimut aina nippuunsa. Niin. Nippuunsa sitten laskivat tuohon ja niin ne ei mennyt vielä tehty. Ei mennyt se ei silloin, tehaspuoli ei toiminut vielä, mutta tässä oli vain kysymys tämän nosturin toiminnasta, että miten se toimii. Ja sehän toimi kun vessanlosetti ei siinä mitään ollut. Me ajettiin silloin tehtaan läpi. Me tultiin sieltä ei muista minä sieltä niin. Tehtaan sieltä kautta piti ajaa niin, alas. Tehtaan läpi ajettiin. Viettiin sinne kuormia. Tehtaan läpi ja
ja niin nämä kuvat on sieltä tehtaat. Mutta siinä on ensimmäinen kuorma, joka puretaan siellä Savon sellu. Ja nämä on ihan näissä on oma historiansa näissä kuvissa. Kyllä. Kyllä se voi joskus kuulla käyvän noinkin. Tuossa on minun esä, niin meidän piti ruveta uudelleen kuorman tekoon. Niin, se on vähän levinnä tuo pino. Niin, se on, katsotaan motkarekka. Niin tätä ei pysty sanomaan, että tämä olisi tämä kuorma pönkätty kahta puolta, kun tämä on niin laajalla alueella nämä puut tässä. Niin. Mutkassa mennyt vähän. Ei ole kuule, tämä on Mäntyjärveltä kuule ja eikä ole kauppaa jossain täällä olisi kuule Mäntyjärveltä. Niin ihan talon päästä tuli, mutta tämä oli kuule niin kuurassa ja niin liukkaat nämä puut, että kun se vähän heilahti, niin silloin. Ne lähti kyvistä pois. Joo. Tuossa on semmoinen kuva, kun Räsäsen Mikko vai vaneria tuonne Itkonniemen tehtaalle, niin traktor puikkasi sieltä sivukavulta niin eteen, niin siitähän tuli Entinen rakka. aika lailla lyhyt traktori, pyörät tippuu siitä poikki. Joo. Kyllä. Että se oli vähän huonompi päivä silloin. No se on. Sitten on tässä näitä muutamia kuvia, on Joo. Satamaan, kun ajettiin tuohon Niin kyllä. niin laivaan niitä puita. Tuossa on niin vanha kuva, että silloin 66 niin tehdään huvilakuormaa Tuonosen huvilatehtaalla Sivakassa. Sivakassa, joo. Haasis Äikkö ja minä olen. Onko siinä mitään toimintaa? Ei ole, se on. Se on. Mehtä kasvaa sen huvilatehtaan paikalla. Ai joo. Sittenhän se oli oma lukunsa se jääleajo ja No. Kyllä se on sillä ei paljon kyselty turvallisuusriskiä, mitkä on. ei työturvallisuutta kukaan kertonut yhtään mitään, että en tuntee koko sanaa sillä. Ei varmaan. Mikä oli työturvallisuus? Sehän oli Jäälle ajettiin 45 senttiä oli jäätä, niin vetoperän alla niin tälleen meni niin kuin vastamäkenä se jää siinä. Niinhän se teki. Astinlauvalta ratista piettiin ja kaasua pollettiin, että jos sattuu puttumaan, niin kerkii hypätä Pois. kuivalle jäälle. Niin se oli. Mutta se oli silloin ei ollut tämmöisiä jäävityskoneitakaan, niin kuin nyt traktorissahan on isot pumput, jotka saa mielettömästi vettä. Mutta sitten kuitenkin niin kuin muuta ajoa ei ollut ja sitten niitä tukiajoja olisi ollut sinne jäälle, niin se vaan teki mieli lähteä urheilemaan. No, kyllä se näin se meni, mutta kyllähän talvetkin oli toisenlaisia. No oli kyllä. Monasti lokakuulla niin saattoi lumet tulla, ne pysy. Ja muistan kerran niin tuossa Kuopiosta Laivonsaareen niin lokakuun alkupäivinä niin jääti. Niin. Nurmelan kanssa käveltiin siitä, katseltiin, että minnekä ne rupeaa laania tekemään. Joo. Niin tammikuun alussa ruvettiin ajamaan sieltä. Niin. Kyllä se näin on, mutta tässä nämä talvet on muuttunut kyllä niin paljon. Ei paljon jääteitä ole tänä ollut viime vuosina. Eikä sitä jäälle taideta ajaa enää ollenkaan missään näillä meidän korkeuksilla. Että kyllä se on taakse jäänyttä elämää ja eipä suuremmalti en ainakaan minä kaipaile kyllä. Ei kyllä. Ei. Kyllä oli kokemusta sen verran. Kyllä. Sen verran siinä, että kyllä kun ajatellaan tänä päivänä tämä kuljettajapolitiikka, niin nythän siinä on tämä työaikalaki, joka sen säätelee. Mutta siihen aikaan, kun me lähdettiin, niin sitähän tehtiin työtä niin pitkään kuin jaksettiin. Ei siellä kukaan vahtinut mitään. Minä voin kanssa kertoa, kun tuosta Tuonoselta pistettiin huvilla kyyttiin, viettiin tuonne Korppoon saaristoon tuonne Turun lähelle. Ja polkastiin sieltä Kuusammoon Liikasenvaaraan ja otettiin tukkikuorman päälle ja pikkusen silmiäkin jo lumputti jossain välissä, niin sitten
rattia vasten näin oltiin aina ja oho, no niin, nyt lähdetään. Ei kysely kukaan, niin, että paljonko sinä olet ajanut, mutta kävi siinä muutaman kerran silleen, kun kotiin tuli ja ulos karttaan ja piti rasvata, niin sinne oli rasvarasikka. Kansa Ukko Heinikossa makkaus. Joo, niin se vaan, että silloin 60-luvulla niin kyllä se oli, että työpäivä oli, niin jos ajoa oli, niin se oli niin pitkä kuin jakso ajaa. Siitähän se oli kiinni. Meitä oli 3 miestä vaan. Niin se oli 24 tuntia oli se työaika. Eli aina tuli uusi mies ratin taakse. Ja siitä siirtyi apumieheksi. Ja sitten nukkumaan. Ja 3 miehellä pyöritettiin koko talvi 24 tuntia. Mutta aina oli tuore mies siihen ratin taakse. Niin silleen meni, mutta se oli vaan, siinä oli yksi hyvä puoli, oli se, että siinä ei tarvinnut syytellä, että työ ottaa lahmannut ja parraat ottaa. Näinhän se tahtoo, jos 2 vuoria, että työ ottaa keulalta ottanut, mutta se aina oli omilla jäljillä. Mutta eihän semmoista tänä päivänä enää, mutta kuitenkin se oli parasta siinä, että aina oli tuoreet silmät siihen. Seuraavaan 12 tuntia. Minä muistan monta talvea tuli silleen tehtyä. Hakmaninpuuta ajettiin heposelekään päivä 2 tai 3 reissua. Heposelekään tuonne Viijärvelle Maarianvuorasta. Ja tulomatkassa otettiin kuormatusta Maarianvuorasta Saastamosen puita ja sitten illan kähmässä tuottiin tuonne Kuopioon. Levätessä. Niin. Puolen yön jälkeen saattoi olla kotona ja aamulla 5 tuossa tuonne heposelle. Näin se meni. Että mutta kyllä siinä kävi silleen, kyllä pitää sanoa, että yksi aamu Valovon piti kannen tiivistettä vaihto yöllä Kuopiossa ja sitten 2-3 maassa läksin kotiin päin ajamaan ja vanha termospulun pohjo jo Riistavellen joen siinä, että kun ei mennä millä pysyy herreillä. Niin sitten siinä ennen Lakaa, kun se järvet siinä kahden puolta. Siitähän se hurahti penkalta sinne Lammenrantaan, niin manne. Pitää sanoa, että reilisti, kun nyt on rikos vanhentunut, minä olen kanssa. Se on 71, niin minä yksinä ajoin niin paljon kuin jakson sillä. Ja tuolta Raatavaaralta ajoin ja minä kävin monta kertaa lumella kasvot pesemässä, kun Herivaaren kämpälle ei ollut kuin 20 kilometriä matkaa. Ja minä kävin Lastukosken jälkeen, minä kävin pari kertaa jo siinä pesemässä, mutta se oli niin loppu kuin olla voi. Niin siinä on ennen Rasmäkkeen lähtöä vasemmalle tie, niin siinä on pikkuinen levike siinä. Ja siinä minä huomasin, kun heräsin siihen, kun kania etuperä haakkasi. Minä tempasin näinikkiinsä kuulen, niin auto tuli tielle siihen ja toinen vetopyörä, se oli nousuteli, niin se jää siihen. Ravvin peräkerri oli siellä luiskan pohjalla. Ja minä sitten siinä, että mitä tein, peräkerri irrotin ja panin ketjut siihen ja ei kun hieron vaan sen kärrin sieltä poikkeen, mutta ei nukuttanut yhtään kämpelemään. Piti kuulla, kun oli konepeli alla lunta, niin ne piti sieltä siivota. Niin kyllä minä silloin ajattelin, että on se kumma, että vaikka kuinka nuomat pesiä kyllä, niin ei muutama kilometri ne ole. Mutta kun käytiin melkein ojan pohjalla, niin kuule sitten ei nukuttanut yhtään. Kyllä. Niin, silloin minä ajattelin, että minä sinne kämpälle kun pääsin, niin minä menin, siinä on, se Herivaran kämppä oli, se oli parhaita kämppiä metsähallituksella siihen aikaan. Se oli tavallaan 2 päätä oli niin kuin työjohtoja ja sitten oli metsurit ja konemiehet ja sitten 2 kämppäemäntää oli siinä, niin minä menin tänne terävään päähän, niin siellä sai nukkua sitten raassa. Minä arvelin, että minä nukun niin pitkään kuin nukuttaa. Niin, no minä voin yhden jutun kämpästä puhua, kun
oltiin tuolla Ravilahden kämpällä, Hakmanin puita ajettiin ja me sillä kämpillä oltiin yötä aina. Ja nukkumassa oltiin sillä ja tämä meidän kuski Mustapaikka. Se nukkui hirven pian oli siinä, kato siinä seinällä, siinä just siinä petin yläpuolella, niin se yöllä heräsi. Pialle tulloo, kaikki heräsi siihen, kun kato näki, kun se hirven pian oli siinä pian. Hirveä huuto oli. Joo, kyllä. Kyllähän se Se oli kämppämuisto yksi. Se on minä tuolla Hirvelän kämpällä 3 vuotena minä siellä ennen Savonsellun alakua, kun metsähallitusta ajettiin silloin, mutta sehän oli nykyaikainen kämppä, silloin oli talonmies ja se 5:30 pisti aggregaatin päälle ja siinä oli sitten kahvit ja silloin 6 sieltä sitten lähdettiin, mutta yöllähän minä puolita yö aina tulin siihen nukkumaan. Kyllä. Mutta se kämppäelämä oli siellä oli kyllä niin oma lakinsa siellä että se on varma, että jos sinne jää 10, jos jää pöydälle, niin se iltasella oli siinä samassa paikassa. Joo. Siellä ei ollut varaa luikurilla olla. Se oli kyllä, minusta se oli se kämppälaki, niin ainakin siellä, niin siellä kyllä omat tavarat pysyivät. Ne ei lähte. Kyllä. Tätä 60-luvulla niin tämä muutos tähän hydrauliikkaan, niin se oli aika raju ja nopea sitten. Että samoin kuin autot muuttu 2-akseliset autot, 4-vetoautot, ne vuoteen melkein hävisi. Ne oli ongelman jätettä. Kyllä. Niin Kymppipyöriksi muuttui ja se johti siihen, että kun silloin oli autoja joka talossa näitä nuppiautoja, niin eihän niitä sitten tarvittu niin paljon niitä autoja, että niitä autoilijoita joutui työttömäksi sitten. Että se siinä oli seurauksena. Ja Tuikonlahteen niin oli ajamassa niin 10 autoja kesällä. No niinhän ne on. Että hermotungos oli siinä rannalla aina. No se kyllä monelta puottopaikalta, mitä Savossakin, Akoonpohja esimerkiksi siellä ja sitten Pajulahti ja nämä muutamat maat tässä mainitakseni, niin kyllä siellä niin niitä oli siellä maantiellä seiso osa odottamassa, että pääsisi siihen puottolaitoon. Auton kehityksestä, niin se, silloin kun alkoi tulla kymppipyöriä ja meidän kuski Mustapaikka, niin kun minä sanoin, että nyt pultukki tullaan seuraavaksi, niin sanoi, kuule, sä oot itse ajoi sen pultukkis, kuule, että jos semmoisen ostat, niin. Mutta ei siinä mennyt kauan, kun Pekka ajoi pultukilla ja niin tuo mielenen vehe sitten, että helppokin äänellä. Tiedätkö sinä, muistatko semmoisen, mikä on ennakkoasenne kaikkeen huuteille? No se on kaikilla. Ja pultukkiautossa oli se, kun nokkamallin autossa oli kappempi raideväli. Pultukkiautossa niin leveillä, niin se ei tahtonut niillä raidetteilla pysyä. Sehän putosi. Niin, että vähän. Niin. Se vaikutti se raajen väli siihen ja siinä oli kanssa semmoinen ennakkoasenne. Että se oli meillä jokaisella. Niin, kyllä. Mutta ei siinä mitään, se meni ohite ja eihän tänä päivänä nokkamallin autoja ole juuri lainkaan. No ei, meillä oli viimeiset taas. No niin taisi olla. 12 se tuolla on. Mutta kyllä se mä sanon tällä Koljasella oli. Niin. Kyllähän se oli. Tullaan vielä mieleen se on 67, minä muistan sen hyvinkin, niin me Porokylän asemalle ajettiin hirveästi tukkia ja siinä oli ne palomäet. Ja se palomäki, sehän oli Vautonmäki tuolta Nurmeksesta. Niin. Ja minä siinä menin ja silloin kun ei ollut kolmioita, oli havuja vaan. Niin se oli 2-osainen täältä päin, eli se on aina kun päässä ensimmäisen päälle, niin se helpotti ja se loppunut. Niin siinä oli havut siinä. No minä pysäytin siihen, kun minä tiesin, että nyt on joku tuossa mäen alle. Minä kävelin sitten siihen ja minä näin, että 88 Volvo on siellä linkussa siellä. Niin se oli semmoinen kuin Olavi Naakka oli tämä yrittäjä, joka osti uuden 88 Volvo ja silloin muuttui Ensossa 3-metriseksi.
kuitupuu. Mm. Ja se perävaunu oli niin linkussa siinä ja sinne kun ei ollut mitään muuta mahdollista olisi ollut kuin purko se kuorma, mutta eihän ne Volvon miehet aina periksi. Ne hyppyytteli sitä ja kuule sitähän se kuuluu karmea pammaas kartaanille. Niin. Ja minä olin siinä Jonni aikoja ja tulin sitten poikkeen Nurmeksesta. Niin ne oli käynyt Joensuussa kartaanin tekemässä ja se oli muistaakseni Kiiskinenköhän se oli se automyyjä. Ja kyllä se Kiiskinen taisi olla, niin se oli tälle naakan kuskille sanonut, kun se oli sanonut, että tämä auto ei lähde tästä. Niin se oli sanoi sille naakan kuskille, että kun sinä että osaa vaan ajoa, että kyllä Volvo lähtee. Niin se oli hyvin vaatimaton se kuski, niin se sanoi, että no hyöpä kahtoo, että että osataan seuraavan kerran, niin mäppäs ja kokki. Kiiskinen kun meni sinne kuule ja se noin normaalisti sitä Volvo, niin se pikkusen kohotti tuolla lailla niitä etupyöriä ja yritti. Se pari kertaa kokkeili ja siellä sulakepalo Kiiskisen päässä se kun löi lätkän pohjaan kuule, niin kuului helvetinmoinen paukku ja se kartani lenti tuossa sieltä. Ja ei muuta kuin ne irrottamaan sitä poikkeen ja tuli kuule Sippi Eelis Timonen tuli 690 vanajalla. Ne. Ja se pyssäytti sen vanajan siihen sen retohkan taakse siihen ja siinä oli kanssa niitä Enson 3-metrisiä täysperävaunun kanssa ja se pyssäytti sen siihen ja tuli kahtomaan sitä ihmettä, kun Volvo on linkussa siinä ja kartaania irrotellaan. Ja no ne siinä aikansa jutteli ja se lähti siitä ja se nosti teli ilmaan, mutta se oli niin liukasta siinä, niin se siihen rinnalle pääsi, kun se alkoi se jyrkkä siinä, niin se siihen suttasi. Ja no eihän sieltä, kun sieltä tuli miehet, ne otti 3 aisetta vetäisi kuule kahleet kinttuun ja laski päälle ja pani lukot kiinni. Ja vanajassa kun oli 1. Yes. No olihan se, kun se oli se 13-lovinen vulleri, se vaahelaatikko ja sitten tuplaperäsi, sähköperä. Niin sehän oli se 1 niin pieni, että en oikein niin hiljaa osaa kävellä. Niin se nosti pyörät koholle siitä, kun vanaja oli ainoa auto, jossa oli telinnostaja. Muissa oli keventäjä. Niin se lähti siitä, niin se naakan kuski sanoi, että no autot ne näkyy tuosta mäestä lähtevän. Kyllä ei Kiiskinen kuulu puhunut yhtään mitään, vaan siihen piti kuhtua nosturiauto, joka purki sen perävaunukuorma ja uusi karta. Niin. Kyllä. Kyllä, niin semmoinen niitä oli. Niin. Vanaja oli niin hyvä auto, että jos siinä olisi ollut toisenlainen moottori, niin samaan aikaan tuli tämä hydrauliikka, joka mullisti koko homman. Että alussahan meillä oli jokaisella oli erilliskuormaajat kyllä, mutta kuitenkin, että se hydrauliikka tuli siihen ja sehän johti, niin kuin minä tuossa jo edellä mainitsin, niin kyllähän se johti silleen, että meitä automiehiä oli liikaa. No niin, on. Vuonna 1971 tuli ensimmäiset kuljetussopimukset, ainakin Metsäliittoon, jota me ajettiin, niin meitähän oli silloinkin niin kai toistakymmentä tässä Kuopiolle alueella, niin ei niitä tehty kuin 5 ensin. Joo. Mutta sitten välittömästi muutaman kuukauden päästä niitä taisi tulla 3 lisää, että ne huomasi sen, että nyt mentiin liian alas. Joo, tässä on kuva tuolta Puolangalta ajettiin Savonsellulle puita, niin Tapitaan. takaa. Pitkä matka, niin pitää se panna. Joo. Kyllä. Tuossa on kuva sitä ensimmäistä 89, mikä oli. Samannäköinen kuin mikä näytin sulle sitä nyt viikolla, mikä otti Pekkasen kuvan. Joo. Luukkilassa. Niin, tämä oli 71 mallinen ja suoraan sanoen tämä oli semmoinen rototyyppi. Oliko tämä ensimmäinen, mitä
mitä Tuonosen Heikki möi sillä. Niin. Ja tässä tämä oli niin paljon remonttia tässä, että tästä tämä puskuri ja ehjäs ja vetopala. Kaikki laitettiin väliin. Joo. Heikki oli, kun minä aina Heikin luokse menin, kun Heikki oli sitä mieltä, että Volvo ei säry, niin minä kun menin sen luokse, kun Murtolahdessa oltiin ja oli Parviaisen Lassi oli ajamassa, minä katson, kun se koko ajan auto hyppii. Ja minä sanoin sille, onko sulla lukko päällä? Niin Lassi sanoi, ei ole päällä. Ja no minä sanoin, ajapas uudelleen tuo lenkki. Niin Lassi ajoi sitten sen lenkin ja se hyppii ja hyppii. Ja minä ajattelin, jaha. Minä laitoin tukkikuoron päälle ja kuulen vankilan mutkissa, maaherran alikäytävällä ja ikkuna aakinne semmoinen murina kuului ja vankilan mutkat, kun silloin piti kiertää siitä Itkonniemelle. Ja puotettiin kuorma ja minä ajoin kuule sitten Volvolle ajoin peräkärrin, jätin sivuun ja ajoin oven eteen siihen ja menin Heikin luokse ja minä Heikille sanoin, että kuule Heikki, että kun minusta tuntuu, että mulla on perärikki tuosta Volvosta, niin Heikki sanoi, kuule poika, Volvosta ei säry perä ja varsinkaan 89, kun siinä on vahvemmat nuo vehkeet. Eihän siinä ole vahvemmat muuta kuin nava. Perähän oli sama kuin 8. Ja minä hyvin on appeena, että no kyllä se, mutta kun minusta vaan tuntuu, että on perärikki ja ei siinä mitään Olopaisen Urkki ja Keinäsen Seppo, ne otti aaton sisään ja en muista kumpi, kun se otti öljyropu aakin, niin sieltä kun muruja tuli kämmenelle, niin sieltä niin ne hyvin äkkiä navat aakas ja akselit veti ja perää poikkeen. Tasaspyörästä oli aivan möyhynä. Mutta minä olin 3 tunnin päästä ajossa. Siinä vieressä oli 88 perä oli just korjattuna siinä vieressä. Niin ne löi sen ja sanoi, että sillä että kaverille ei ole niin kiire, että aamuun tullut uudet osat sieltä hyökkässä. Mä olin 3 tunnin päästä tuossa tiellä. No niin. Mutta Heikki oli hyvä mies, kun sen luokse aina meni ja osasi olla niin että vaatimaton, että aina Heikkiä arvuuttu, että niin se silloin meni takkuut hyvin. Yksi hyvä juttu siitä Heikistä, kun aina mulle sanoi, että se on kuule silleen, että jos kello 14 mennessä tiedetään mikä vika on, niin huomenna on osat. Niin on. Ja uusi auto oli eka huollossa. Ja se lähti Varpasjärveltä kuormaa hakemaan, niin tuossa Kuuslahden, kun Varpasjärvelle päin mentiin 5 kilometriä, niin savut nousi tuolta Tuulasin välistä ja johtosarjat palo yhteen. Se oli päivällä, kun se huollossa oli aamupäivän, niin minä Heikille soitin, että nyt sitä saat ruveta näyttämään, että onko ne osat aamulla tuossa. Niin kyllä se soitti kuule monta puhelua. Se Ruotsiin soitti suoraan ja sanoi, että ottakaa siltä linjalta poikkeen ne johtosarjat, että niin oli se mellevänä aamuna, kuule se lentokoneessa tuli ne osat kuule ja se aamulla ja se hirmunippu oli katossa niitä johtoja, niin se asentaja, että tuossa on pistä paikalle. Oli se silloin se oli mellevänä aatokaappu ja sitten nyt se onnistui. Mutta voisi sitä pikkusen muistella näitä viranomaisiakin kyllä tässä. No. niin, ystävinä veti meitä. Oltiinko me peräti 2 kertaa vai 20 kertaa? Eli kyllähän niin varmasti niin meillä yrittäjillä ja yrityksistä ja autoilijoista tuli hyvin suosittuja. Kyllä ne tuolla tien päällä, mutta niin siellä oli muuten merkkihenkilöitä sielläkin virkamiesportaassa. Että kyllä ne hyvin utakasti otti aina kepillä mittoon. Niin. Kyllä. Ja melkein aina oli, että ylikuormaa sulla on. Kyllä mulle on jäänyt mieleen yksi en viiti nimeä mainita, mutta
kun se minut pyssäytti ja se sanoi ennen kuin vielä mitään tehtiin, että ota ajokortti ja rekisteriotte, että mä tuonne autoon, että kyllä minä jottaa keksin. Ja kyllä se aina se jottaa keksi. Niin. Jos ei muuta, niin oli 10 senttiä yli korkea joku puusi. No niin. Mutta se sanoi jo lähtiessä, että mene sinne palaamaan. Ottamaan niin biletin sua. Meistä tuli ihan hyvät ystävät kyllä. Mutta niin. aina kun se. Mutta, kyllä. mutta kyllä se sitten siirrettiin muihin tehtäviin sitten. Jossain vaiheessa. Niin. Mutta oli se mukava kaveri. Se oli reilu mies, se sanoi suoraan, että niin. Kyllä minä jottaa keksin. Ja kyllä keksi. Mutta mulla on se ehkä ennätys siinä hommassa on, pitäisi sen verran muistella, että Kuusamosta ajettiin tätä tukkia, niin Kuusamon poliisit sanoi, että sulla on öljykuormua ja pitäisi purkkoa vähän kuormua. Ja antoi biletin ja nosturi on siellä Kuusamossa ja mitenkäs sinä. Niin. Sitten tultiin Kajaan, niin siinä oli vastaanottajat, ne kirjoitti toisen lapun. Tultiin Iisalaamme, ne kirjoitti 3. lapun samasta kuormasta. Sitten tultiin tuohon Mehtäkoulun luokse, niin 4. oli siinä vastassa. Niin onneksi tuttu mies oli siinä. Niin minä sanoin, että eiköhän tämä riitä, että minä on 3 lunastana tämä. Niin sanoin, nyt alkaa mennä lauantai-ilta oli kello 17, niin alkaa mennä saunaan. Välillä, että kyllä se nykyisillä lakiilla ne olisi tehnyt minusta jalkamiehen sinä päivänä. Kyllä, ei olisi mitään epäselvyyttä siinä asiassa, että se kyllä on, mutta kyllähän tietysti virkamiehet teki sitä työtään, mutta kyllä siellä oli ihan reiluja miehiä ja sitten vielä tässä uran loppuvaiheessa niin siellä oli niin kuin Kuopion lentävissäkin oli, niin minä jos en väärin muista, niin siellä oli 3 poliisia, joilla oli täysperävaunukortit. Joo. 3 vai? Niin. Nykäinen taisi olla 1. Ei ollut Nykäinen. Eikö? Ei ollut. Niin niitä oli 3 siellä ja niin kuitenkin ne oli tuolla tien päällä asiantuntijoita sitten, että siinä aina monasti tahtoi ne ajatukset mennä vähän ristiin ja siinä joutui vähän kyllä pikkusen aina joskus perruuttelemaan. Niin, että, mutta tämä yksi mies oli reilu mies, kyllä minä vielä muistan sen ikään, että kun se aina sanoi, että ota ajokortti ja rekisteriotte, että mä istumaan tuonne autoon. Se oli reilu peli. Kyllä. Kyllä se oli sikäli kiva juttu, mutta kyllähän se silloin aina pikkusen verenpainetta nosti, mutta ei sille tainnut mitään. Se seuraavana päivänä se oli laskenut. Postin kautta vaan. Niin se oli, mutta vielä tuolla tähän kalustohommaan, niin ja yleensä tuohon jäälle ajohommaan, niin sehän muuttui silloin 70-luvun alusta tuo jäälle ajokin, niin siihen tuli sitten, mitä paljonko piti, sieltä muista, oliko se metri se ensimmäinen. Metri 10 jäällä. Vai metri 10, kun se, että ennen kuin sinne sai mennäkään. Niin. Eli se on tarkastettu ihan monen kertaa. Mutta se johtui nimenomaan siitä, kun oli nämä 3-akselliset autot, se paino oli lyhyemmällä matkaa. Ja sitten tuli vielä täysperävaunut, niin tosi monastikin perävaunu piti erikseen käydä viemässä. Tyhjällä autolla. Mutta kuitenkin se laki tuli siinä että ne piti, ettei tarvinnut henkensä kaupalla urheilla sillä jäällä. Kyllä. Jäällä enää. Että just se lähti, se kahtelin sopimuspaperia, niin 88, helmikuun 10. päivä Ensolle tehtiin ensimmäinen sopimus. Niin sitten kun niitä oli näitä taksaneuvotteluja tiukkoja siinä välissä, niin 91 Enso niin sanoo kaikki sopimukset irti. No se silloin kilpailulainsäädäntö muuttui. Niin. Mutta vielä on nuo jatkosopimuksia sitten, että on pystynyt toimimaan. Niin. Kyllä. Tunsitko sinä Toivois Manua? Niin,
Manu oli puita hakemassa juuvossa ja se oli uponna suohon se aato siihen. Kun kuormanpannun, niin se oli uponna siihen. Ja isäntä tullee talosta siihen. Ja tuossa ei kyllä lähde milloinkaan poikkeen tuosta. Niin Manu oli hyvin rauhallisesti vaan sanonut, että ootko milloinkaan nähnyt suossa kasvava autoja? Manu ei hermostunut. Ei hermostunut. Se keitti kahvit silloin, kun olisi pitää toiset hermostua. No, kyllä se on. Tuolla Mustilahdessa ajettiin vetteen puita ja meiltä meni hydraulipumppu. Ja minä vein pumpun ja vaihdettiin siinä ja Manu keitti kahvia siellä. Sitten toi meille kahvit siihen ja kartania oli pitelemässä tuolla Manu siinä kaverina ja se pani sen pannun tankin päälle siihen. No eihän se muistanut sitä ottaa sitä ja me kun lähdettiin ajamaan, niin se meni pyörän alle se pannu litteeksi ihan. Ja sitä se joka kerta kun me kuavilla nähtiin, niin sanoo vieläkin harmittaa se kahvipannu, kun jäi sinne sinun pyörän alle. Kyllä Manu oli legenda elässään. Kyllä. Kyllä se on ollut tää niin vaiherikasta tää homma, että vaiherikkaita vuosikymmeniä. Kyllä näin on asia. Ja se vaan pitää sanoa, että tähän on tultu ja muistot on muistoja ja kokemus on kokemusta ja jotta on aikaa jopa saatukin. Niin, jotta on saatukin aikaa. No nythän me ollaan jätkän kämpällä, niin taidetaan pestä vielä kylpemään tässä, niin lopettajaisiksi näiden tarinoihin päälle, niin vielä jää joku tarina kertomatta kyllä. No kun ei ole yhtään persmäkkeäkään laskettuna vielä, niitäkin tehtiin. Niitä tuli kyllä niin monta. Niin, mutta joka kerran mäelle mentiin. Niin. Tavallaan tai toisella. Niin minä olen aina sanonut, että ootteko puumiehiä nähnyt muuten tuolla Mäkilössä, niin kiinni. Ne yleensä vannoo kettingit ja lähtee ajamaan. Niin se on. No, nyt me on kerrottu niin paljon, että ei muuta kuin jatketaan. Hyvästä jatketaan ja kannu tulloo toivallaan vielä. Tulloo. Niin. Kyllä se tulloo se. No joo, ei kun vaan. Hyvät jatkot. Voittivat vielä sen NHL:n Luostarisen poika.